No niin. Sitten ollaan matkalla kohti Roomaa ja Vatikaania. Moi. Minne mennä? Vatikaan. Kiivasti. Paavia moikka. Yes. Ota. No niin, Markku. No. Missä ollaan? Ollaan Roomassa. Mennään Vatikaaniin. Kilsan matka tästä. Noi. Saatiinko hyvä autopaikka? Saatiin hyvä autopaikka. Millä meillä mennään, niin. Markku? Millä mennään? Vissiin tuurilla. Vissiin tuurilla. Eikö me mennyt tuurilla? Eikö me mennyt aika pitkälle tuurilla? Ehkä joo. Joo, mennään tuurilla vaan. Mykka, siinä on sun serkku. Siinä on äijä. Yeah, yeah. Operation Vaticano is about to commence. Yes. On pellen näköisiä vartioita. Mennään tonne päin. Mennään dissaa kuule Michael Angelon suunnittelemat Putinin lääkäri. Oh, taitaa olla Michael Jacksoni sittenkin. Eiköhän Michael Angelo. Tiedättekö mitä? Miehet pääsee suoraan vessaan, naiset joutuu venään jonossa. Perus festari meni. Perus. Mission accomplished. Eka kertaa metrossa. Nyt jännittää. Hyvä. Dear Microsoft Windows user, have you been informed about Apple products? Please consider, they actually work. Yeah, Colossal! Musta olisi tullut hyvä gladiaattori. Olisin pieksinyt kaikki. Mykka, paljon nopeusrajoitus? 130 kilometriä tunnissa. Paljon vauhti? 12 kilometriä tunnissa. Yes, yes. Mitä tuolla tapahtuu? Tässä ollaan oltu semmonen kymppiminsa jo. Toisilla vaan riittää energiaa ja toiset on jo väsyneitä.